Mitäs pelleilyä tämä taas on? Hyvät kuuntelijat, näin leikkisellä, joskin hieman huonosti muotoilulla repliikillä tervehtii tässä toimittaja vuoristoneuvos Tuura, jonka vaatimattomassa, mutta vastaavasti pienessä toimistossa juomme nyt päiväkahvia. Vähäisestä, ellei lähes olemattomasta koulupohjastaan huolimatta, johtaja Tuura on onnistunut luomaan melkoisen yritysrypäleen, jota johdetaan vaimon isoilla rahoilla ja omistajan pienillä aivoilla, vai olenko nyt aivan väärässä? Onneksi löytyy aina meikälästä tyhmempi. Toimiluvan! Tämä on kuulepa yksityinen radioasema, eikä tarvitse mitään toimilupia, että sen tiedät. Just niin. Tuotahan minä arvainikin, ei niillä mitään toimilupia ole. Sen kun töpselit irti vaan! Että mitä te teitte? Vedin töpselin irti. Tässä täytyy olla joku väärinkäsitys. Sen lahnusta ei ole tähän asti kerinnyt mihinkään. Ja nyt se näyttää olevan joka paikassa. Heippa! No sinä se et ainakaan ole luonut uraasi minun saunassa pulikoimalla. Tyttönä, tyttöni mun, oothan sinä mun. Minä sun, tule, tule jo tanssiin. Tule kulttuurin halussiin. No mikähän se meidän isiä noin kovasti laulettaa? Nyt on asiat taas mallilla. Tää oli hyvä päivä. Panin sen törkyturvan ojennuksiin. Eikä oteta pienet sen kunniaksi. No mikä ettei? Toivottavasti tämän vaan pahemmanlaatuinen hallusinaatio. Vaikka vähän päässä heittäisikin, kunhan ei ole totta mitä silmät kertoo. Nyt ei taidakaan enää ryyppy riittää. Parasta ottaa kunnon kaatokänni. Mitä tämä nyt taas on? Yritän vaan pikkusen parannella yleissivistystä, joka tässä iän myötä on ehkä pikkusen päässyt rapistumaan. Eiköhän olisi syytä aloittaa esikouluasteelta. Jospa Arvo Appiukko ei viittis puuttua ja sekaantua asiaa, nimittäin tässä ei nyt ole tosiaankaan kysymys mistään helposta palikkatestistä, vaan korkeamman tieton tarkistamisesta. Äiti, no? Pääs päänsärkö pulverit. No. Nämä Uunnon yllätykset saa verisolut taas katkeilu. Nyt isä, etteikö äiriksi Uunoa? Onko ne aina tommonen hyvä touhuja? No, pientä hienosäätöhön se kenties vielä kaipaa, mutta muuten kokonaisuus toimii jo varsin moitteettomasti. Jos teikäläinen menestyy missään muussa lajissa kuin nukkumisessa, niin meikäläinen on valmis syömään housunsa. No kamalasti se on tämä Appiukko noiden tekstiilien perään. Kohta se joutuu vetonlyöntien takia syömään koko garderoobinsa. Sehän on vuoristoneuvos Tuura ja hänen vaimonsa. Kyllä. No Appiukko, eikö se kiva, että on vävypoika ressana? Olis muuten voinut jäädä tää linnankutsu saamatta. Huomenta! Jaa, kyllä sitä taas passaa. Bissekset menee hyvin ja kuntokin on vallan mainio. Tuntuu vähän siltä, niin kuin taas elämäni onnellisin päin. No, sepä hauska kuulla. Tai ei en tiedä sittenkään. Mitä te tiedä sittenkään? Tuota äskeistä teidän ei ehkä olisi pitänyt sanoa. Mitä ei olisi pitänyt sanoa? Tuota, että bisnekset menee hyvin ja kuntokin on vallan mainio ja tämä on elämäni onnellisin päivä. Ja miksei olisi pitänyt sanoa? Aina kun herra Vuorineuvos aloittaa aamun noilla sanoilla, juuri sen aamun Uuno perusteellisesti sotkee. Yleensähän puhelin soi ja sitten on kaikki taas pielessä. No niin, mitä mä sanoin? Ei voi olla totta. Onneksi Uuno alkaa jo vähän rauhoittua. On se yhtäkin. Jos tulee tuttuja vastaan, niin tunkekö se äkkiä johonkin porttikonkiin. Muuten menee maine lopullisesti. Missä teidän auto on? No 3 korttelin päässä ja täällä on edes parkkipaikkoja. Menkää edellä vaan. Minä en oikein viittis näyttäytyä siinä porukassa. Kyllä se selvästi rauhoittuu. Ei muuta kuin useasti naamaa, minä maksan. Pakko tässä ottaa itsekin. Ei tätä muuten luutkaa kestä. Onhan tämän sopimuksen eteen tehty jo niin kauhean paljon työtä. Vuoden verran on tästä rakennusurakasta jo neuvoteltu. Että kyllä minun firman on sen rakennusurakka saatava. Se on ehdottoman välttämätön. Vaikka minä muoriin.
vaan. Kaus, kello noin paljon, nyt tuli kiire, tärkeä palaveri. Seis, et voinut minnekään. Mulla on tärkeä asia. Ei tämä mikään pelkkä ilmanen ruokailu ollut. Tässä sinun rakas aviomiesi, johtaja Uuno Turhapuro, sitä niinku söi ja lähti. Niin, en ymmärrä. Mutta minä ymmärrän. Parasta aikaa se repi juuri paitaa päältä. Ja minkä takia muka? No se näyttää niille hulttiokavereille mahaansa. Ja kysyy, että oletteko te jätkät ikinä nähnyt näin tätä mahaa? Ja yhdessä vaiheessa se sujautti taskussa vielä kaksi nakkia. Kyllä, minä näin. Sä näpit irti Uunosta! Ja kun en ota? Ikka heti. Ja vain sen takia, että teillä on noin mainio vävypoika. No niin on! Ja pysyy! Just vaini! Täällä se sinunkin hiilukki tuhlaa meitä perintöä tämmösen ökyelämään. Siitä on tehtävä loppu. Taas tekis pieni vähän lisäuttaa. No anna nyt Uunolle se taksiraha ja mene niin. Itse sinne kokoukseesi. Anna. Sä olet kouluttanut tyttärystä niin paljon huonosti, että sen palkka on jäänyt pieneksi. Ja tiedätkö, kuka siitä on saanut kärsiä? Minä Uuno siitä on yksin kärsinyt. Minä olen joutunut tinkimään välttämättömistäkin menoista. Mut minun on kestänyt kuin mies, ja mä olen kestänyt ihan sun tähtes appiukko, että se joutuis naurettavaa valoa huonopalkkaisen vaimoni isänä. Ja siinä sä seisot kuule nyrkit pystyssä olosuhteiden uhri edessä. Eikö sun sydän tässä ole koskaan kourassut tieto, että huonosti hankkiva vaimo on avioliiton tuho? Olen puhunut, Jaak Hartalat! Ei kauheeta. Sain justiin hyvin asiantuntevalta taholta tietää, että ensi viikolla aikovat tehdä semmoisen uuden omaisuusverolain. Ja se uhkaa vietä meikäläisen miljoonista ainakin puolet. Ennen heti siirtää niinku rahoja lapsille, niin TMS. Niinkö? Pitäisiköhän meikäläisenkin? No ehdottomasti. Minä ainakin siirrän kaikki varallisuuteni heti tänään jo vävypojalleni. Mutta minulla se on sellainen vävy, että silleen siirrä en penniäkään. No mitä? Äsken te kehuitte häntä niin valtavasti, kuinka hieno mies hän on. Muistin väärin. Kamala ketkuhan se on. Voi sinua hupselia, minkäs taas mulle teit. Minä on taas raskaan. Ei. Kyllä, kyllä. Katso. Sinä se maha taas pömpöttää. Ja isä? Missä on isä? Ei voi olla totta. Me unohdettiin isä. Niin, mutta onni onnettomuutessa appiukon lompakko tuli kyllä mukaan. Tuntuupas harmoniselta tämä teidän ja appiukon välinen kombinaatio. No, jokunen kerta tuli vähän erimielisyyttä. Vaan sen sanon suoraan, että joka kerta oli kyllä appiukko väärässä. Ja reilusti se pyski aina anteeksi. Tää? Kun appiukko tekee jotakin Uunolla, niin aina menee miljoona. Niin, toisaalta. Pinnäskin kymppitonne. Voi voi, sattuko niin pieni nippu? No pannaa tosta toinen kaveriksi. Eikä mitään väliä, vaikka tulis nuha, on ainakin mihin niistä. Enhän minä voi näitä ottaa. En ainakaan kaikkia. No ei sit. Hovimestari, nurmikolla on roskia, hakekaa haraava. Ei, kyllä ne minulla kelpaa, minä osaan. Keräile. Ei kuule missään tapauksessa. Katso, sen takia just on henkilökunta, että ne pitää paikat puhtaa. Niin. Puhuukohan se nyt minusta? Se tämä vuoristoneuvos Tuura, se on ehdottomasti eniten rikastuttanut meikäläisen elämää. Se! Ainakin 50 tonnia siihen pitää uhrata. 100 000! 500 000! Mihin se nimi tulee? Se Uuno tyri taas kaiken. Ja nyt tämä saa riittää. Enpä ole ennen ajanutkaan kaupungilla 120. Ihan vaan tullakseni pelkkää nakkia katsomaan. Isä Kiltti, tuohan on hyvä ajatus. Se tuntuu hyvältä, mutta ei voi olla. Miten niin ei voi olla? No koska Uuno keksisi. Täytyy päästä ministerin puheelle heti. On hätätilanne. Valitettavasti se ei nyt käy. No se on pakko käydä. Minä tulen tänne taksilla Keski-Suomesta asti. Pelkästään tapaamaan ministeriä. Ja taksamittari naputtaa koko ajan. Oi, harmin paikka, mutta ministeri on nyt juuri kesälomalla. Kesämökillä. Kesämökillä? Missä se mökki sijaitsee? No sinne on melkoinen matka. Se on tämän Kitumajärven rannalla Purolassa. Ei ole totta. Sieltähän minä justiin tulen. Tuli tämmönen mutka, että se ikään kuin tie kiertää siis kartana. Ei voi olla totta. On totta. Missä se isäs on? Tuntuu menevän renkituvalle päin. Mutta jos appiukko etsii siis tätä kauppakirjaa, niin se on kyllä meikäläisellä taskussa. Pelleks en kyllä rupea. No mistä?